Tilaa Aholalle siinä Rantalla. Tulee jo laittaa ja kokeilee heti sinne jaloista. Pallo kimpoilee tuonne kulmaan. Jaaranen, Hyvärinen sinne iskevät, mutta sitten lähtee MB jo kääntämään. Sieltä tulee ensimmäinen kokeilu ja sitten kakkospallon käy maalin edestä siivoamassa maaliin Dominic Benes. Salama alun saa vierasjoukkue tähän. Vai 20 sekuntia ehditty pelata ensimmäistä erää. Ja aika tommonen ikävä kiertäinen. Sultsenekille uudelleen. Sladek. Hyvä jättö siitä ja kokeilu tulee ja Tomasik junttaa 0-2. Tuollainen ehkä tommonen vähän puolittainen tilanne, mutta todella hyvä veto. Peiton ohitse ja takakulmaa. Tuomalalle tietenkin, mutta tarvitsisi KRP:nkin saada jotain hyökkäyspäähän enemmän aikaan, että se ei riitä vielä omalla alueella. Alkki lähtee nostamaan Alkki ja sitten laittaa Kilpeläinen 1-2. Juuri kun puhuttiin, että pitää KRP:kin saada aikaa jotain pallolla, niin Kilpeläinen avaa KRP:n maalihanat, kuten tuossa ensimmäisessä ottelussa Kilpeläinen KRP:n ensimmäinen teki. Ja siinä hyvä laita kamppa. Puolenvaihto Pestalle. Parecha. Puolenvaihto sitten Benesille ja tolpan kautta laittaa Dominic Benes 1-3. Tarkka on laukaus ja ei tuohon kyllä Tuomala mahda mitään, on sen verran oppikirjamainen laukaus. Jälleen vaikka KRP:llä tuossa oli tommonen pieni etsikkoaika, niin kyllä tsekit käyttää aika hyvin. Seuraava epäonnistunut laukaus sitten vielä vasemmalta ohitse Parecha. Tomasik. Ja vielä tulee ja sitten on takatolpilla Suchanek Liposen selän takana unohdettuna ja hän saa nautiskella lättypallon reppuun juuri kun KRP-jäähy päättyy ja lukemat ovat 1-4. Oli kyllä näyttää maali ennen kaikkea tuossa Sladekin Vähän vedättää siinä Delonia ja sitten pallo Hyväriselle, Hyvärinen tyhjää pois. Liponen lähtee suojamaan Faikul tässä sitten Jaaranen ja Jaaranen laittaa pallon reppuun 2-4. Hyvin on siinä Jaaranen tilanteessa pikku kytiksellä ja reagoi ensimmäisenä ja nyt sitten nuori mies junttaa pallo takakulmaa. Ja on se jäävä vedot, Ukkonen, hyvä levitys Simoselle, Simonen. Onko siinä Kovasella sitten tontti? Ei ole lähtee, sen verran pieni kulma. Sitten hakee Kinnunen tuonne maalin edustalle. Kovanen kääntää sinne ja Mikko Laakso. 3-4 Mikko Laakso siitä aivan maalin edustalta ja on kaatumassa jo, mutta jalat vielä tukevasti, mutta ei vielä ole maassa, vaan sutii siitä kaatu Essaan pallon aivan maalin edustalle, mutta pikku pompulla tulee sitten isketään Laaksoa heti kiinni Viitakoski, mutta ei mene Kovaselle asti tämä hyvä idea. Siinä olisi Kovanen kun laittanut ranteet lukkoon, niin siinä olisi Bauer saanut kyllä pyykkiä pölyjä ylähyllyltä todennäköisesti. Rantala. Kovanen ja nyt on kaunis ylivoimamaali. Mikko Laakso 4-4 Joonatan Kovasen syötöstä ja nyt se aukeaa tuo tsekkiläinen paketti sen verran, että Kovanen heti ykkösellä kun liikutetaan palloon, niin siellä on sitten Laakso. Sutsanekilta löytyy. KRP:n sisällöllä jatketaan. Aholla Rantala. Hyvärinen hakee siinä poikkaria, mutta tämän näkee Lund jo eilisen lehdestä. Lund kokeilee ja nyt on sitten aika häijylaukaus Joakim Lundilta vastahyökkäyksestä aivan tuonne yläpöllöön. Joo, siinä oli pikkunen Hassi Hyväriseltä, että katsoi, että siellä Ahola vapaana, mutta siihen kyllä hyvin sitten Lundi pääsee väliin. Ahola, käyttö Laaksolla, Ahola, Laakso, Rantala, Kovanen, poikkari ja nyt on pallo maalissa, 5-5. Joonatan Kovanen tarjoilee jälleen poikittaissyötön, nyt Juuso Aholan vuoro sitten naulata ja vielä pienempi väylä poikkarille on, mutta poikkari on tarpeeksi kova ja lapaan tulee, niin Ahola saa kauhaasta nyt sitten painetta. Sakonov, Jaaranen lähtee sinne mukaan antamaan, pakottaa Lankisen tekemään nostavan liikkeen, sitten hukkaa Lankinen pallon Ahola tulee ja laittaa pallon maaliin, 6-5. Siinä nyt KRP Karvi onnistuu varsin hyvin siinä, että Jaaranen pakottaa menemällä tuonne maalin taakse Lankisen nostamaan Lankiselta pieni kupru siinä, Ahola iskee tämän ja kyllä. Viitakoski kyllä pelannut hyvän pelin tänään, että hyvin löytänyt noita tyhjiä tiloja. Kyllä ja muutenkin, kun alkukaus on ollut terävää Viitakoski, varsinkin nämä Champions Cupin ottelut. Nyt sitten Alkille tulee maasta rangaistuslaukaus, on kyllä nyt aika kova ratkaisu tähän, koska Alkki kyllä siinä maasta pelaa, mutta katsotaanpa nyt, siinä käännetään Alkki, no liukkarilla tulee, mutta jossittelun vartti. Tosiaan Tuomala
tarkasti ole seurannut, että aivan kartalla olisi hänen rankkaritaidoistaan, mutta kohtaan se nähdään. Sufali MP vapaa lyönnillä jatketaan, sitten on Tokos tulos Tokos. Ja Kovasen kautta menee tämä sisään. 16 sekuntia jää kelloon, kun Tokos laittaa Kovasen kautta pallot tyhjiin. Karvas on tämä maali kyllä sitten nostamaan Rantala. Sitten on Laakso, Laakso kokeilee, ruuhkaa jää. Ja päätyy menee. Näin on Floorball MP tämän ottelun voittanut ja etenee Champions Cupin finaaleihin. Lukemi 6-7. Tämän ottelun voitto, ensimmäinen ottelu 5-8 lukemiin tai 8-5 kotonansa voitto. Ja varmasti maistuu vierasjoukkueelle samasta kuvista näkyy.